Terve! Mun nimi on Petri Kotiranta ja tällä videolla tutustutaan mun tekemään FullStack-sovellukseen ja siihen liittyviin päästä päähän testeihin. Tämä meidän sovellus, eli tässä on kyseessä www-sovellus, jolla voi lainata ja palauttaa kirjaston nimikkeitä. Frontendi on toteutettu Angularilla, backendi Node.js:llä ja tietokantana käytetään Postgresia. Käydään nyt tässä läpi hieman tämmöistä perustoiminnallisuutta, mitä tässä sovelluksessa on. Eli tässä nähdään nyt lista erilaisista kirjaston nimikkeistä, mitä voi lainata. Painetaan tästä Borrow-nappia ja lainataan se. Nyt me nähdään täällä My Borrowed Itemsissa tämä kirja, mikä justiin lainattiin. Ja me voidaan palauttaa se nyt tästä Return-napista. Sitten tässä on My Account, josta voi editoida omia tietojansa ja muuttaa salasanansa. Ja nyt kun mä oon kirjautunut tällä test user-tunnuksella, jolla on admin-oikeudet, niin mä pääsen tänne user management puolelle myöskin, josta mä voin hallita eri käyttäjien tunnuksia ja muokata niitä ja tarvittaessa poistaa ne. Käydään nyt läpi manuaalisesti meidän testiohjelma. Eli aloitetaan luomalla uusi käyttäjä. Tämän jälkeen kirjaudutaan sisään tällä meidän uudella käyttäjällä. Lainataan tästä lainattomien nimikkeiden listalta tämä ensimmäinen nimike painamalla Borrow-nappia. Liian kirjaudutaan ulos. Liian kirjaudutaan taas sisälle samalla käyttäjällä. Mennään tänne My Borrowed Itemsiin ja palautetaan tämä juuri lainattu nimike. Jälkeen kirjoitetaan taas ulos. Jälkeen kirjoitetaan vielä lopuksi sisälle test user-käyttäjänä. Mennään tänne user managementtiin ja poistetaan tämä meidän juuri luotu uusi käyttäjä. Tämän jälkeen lopuksi kirjoitetaan ulos. Käydään nyt läpi nämä päästä päähän testien koodit. Eli aluksi meillä on ihan yksinkertainen testi, joka vaan katsoo, että tämä frontendi on saatavilla. Sen jälkeen mennään näihin testeihin, mitä äsken esitin manuaalisesti. Eli aluksi luodaan tämä uusi käyttäjä ja katsotaan, että se saadaan luotua. Sen jälkeen kirjaudutaan tällä uudella käyttäjällä sisälle ja lainataan ensimmäinen nimike ja tämän jälkeen kirjaudutaan ulos. Tämän jälkeen kirjaudutaan taas sisälle tällä uudella käyttäjällä ja mennään My Borrowed Itemsiin ja palautetaan tämä juuri lainattu nimike. Sen jälkeen kirjaudutaan taas ulos. Ja lopuksi kirjaudutaan sisälle tällä test user-käyttäjällä ja poistetaan tämä juuri luotu uusi käyttäjä. Ajetaan nyt lopuksi nämä päästä päähän testit. Luodaan uusi käyttäjä. Lainataan nimike. Palautetaan nimike.
ja poistetaan se uusi käyttäjä. Kiitos kun katsoit tämän videon. Morjens!